uusi skuutti. Elikkä Venisen Bloody Mary skuutti. Et joo, katsotaan millaisia osia tässä on. Eli tanko on 62 senttiä korkea, 55 senttiä leveä. Ja se on alumiinia. Sitten siinä on tämmöset kivat käsikripit, nää on aika leveät. Joo, sitten dekki, alumiinia myös. Se on 52 senttiä pitkä. Ja ne ei dekistä varmaan sen enempää. Sitten renkaat, 110 milliset, isommat kuin vanhassa. Vanhassa oli 100 milliset. Et sellainen. Sitten tässä on double klamppi ja sitten ICS-kompressio. Et semmonen. Et nyt varmaan mennään rampeille ja katsotaan siellä vähän jotain juttua tällä. Et ei mulla varmaan sen enempää tässä alussa. Et nähdään sitten. Joo, päästiin me tänne rampeille sentään kuvaamaan. Joo. Koitetaan vaikka vippi tonne päälle, jos lähtee. Menihän se just. Ei mennyt ihan. Joo. Jotain varmaan kiinnostaa, että millainen äänitesti tässä kuuluu. No, tosta. Mun mielestä ihan hyvä ääni tässä on. Grindi tosta boksista. Oho. Ei vieläkään mennyt. Mä oon harjoitellut tuota fingerwhippia tässä nyt viimeisen viikon. En mä oo sitä vielä kertaakaan tosta ländännyt, mutta katsotaan nyt. Jos mä saisin sen vielä tänään. Tai jossain kohtaa kumminkin. Oho. Lähti vähän liikaa eteenpäin äsken toi dekki. Joo. Mä silloin viimeksi kun oltiin täällä rampeilla kuvaamassa jotain, niin en saanut tosta tästä grindiä tehtyä, mutta kyllä mä siitä nyt jo saan sen. Te näitte sen alussa jo. Joo, et sellainen. Grindi vielä tästä. No niin. Asiaa nyt se onnistui. No niin. Joo. Mä pidän nyt tauon hetken ja palaillaan kohta taas. Joo. Koitetaan nyt vaikka seuraavat teeksi. Selatti, että ton boksin päälle ja sit siitä grindi. Selatti tosta harmaasta hampelista, mikä on siinä kiinni. Koitetaan sellainen seuraavat teeksi. Katsotaan miten käy. Oho. Ei onnistunut ihan.
Aina välillä katson tää pohjaa, että kuinka pahasti tonne on ollut jälkiä. Mutta ainahan sinne tulee, jos grindailee läpi. Nonni, uusi yritys sit varmaan kohta taas. Ja katsotaan mitä tällä kertaa menee. Eli tosta on drop in. Sitten vaan boksin päälle. Hups, ei onnistunut kyllä taaskaan. Pienempi vauhti vaan pitäisi olla. Tuli vähän liian vinos toi dekki äsken tohon noin. Tuli sellainen niinku, teettekö sellainen näin. Joku soittaa. Mennätkäs hetkonen. See you on the other side. Stay alive. Stay alive. I got to keep it together. Keep it together. See you on the other side. Stay alive. Stay alive. I got to keep it together. Keep it together. Semmonen skuuttaussessio tuli tänään aikaiseksi. Et mä toivon, että tykkäsitte tästä videosta ja pistäkää peukut ylös, jos tykkäsitte. Ja muistakaa tilata kanava. Et sellainen.